pieni keskeytys, onneksi pelastusoperaatio tuotti tulosta. Niin Saskatonia piti tulla ihan hirvittävästi. Mä rakastan Saskatonia aamupuuros, mutta ylläri, eilen oli aika voimakas sade ja mä vahvasti epäilen, että sade on sen sadon ravistellut pois. Tässä on nämä mun omenapuut, mutta ei näistä mitään satoa tule juurikaan. Onhan täälläkin tietysti yksi omena tulossa, mikä on aivan niin kuin huippusato. Ja taitaa olla jossain toinenkin tuolla. Mutta aika vähäiset sadot on vielä. Et tästä puusta karsiutui kokonaan tuo rungosta toi kaarna yksi talvi, kun olosuhteet oli vähän sellaiset, että tuli pakkanen ja ei ollut lunta ja yhtäkkiä pakkanen taas veti lämpimälle ilman ja suli kaikki, niin se vain yksinkertaisesti repesi se kaarna sieltä. Tälleen mulla tulee, mä rakastan näitä. Niin kuin, on ihana, että aina sieltä täältä tulee jotain niin kuin kasvaa. Sitten mä rakastan orvokkeja. Niitä tulee vähän sieltä sun täältä. Onhan tää vähän niin kuin turhan iso alue, kun on tuo sisäpuolikin hoidettavana. Ja niin kuin ei tässä oikein nyt niin kuin tämä kuvio ole mikään kaikkein helpoin ihmiselle, joka ei voi kestää edes kuumaakaan. Mutta no, elämä on sitä, mitä se on ja näillä mennään. Siinä on mun viime syksynä hankkimia ruusuja. Kukki aika nätisti, mutta oli joku ötökkä, niin vähän sitä kasteltiin aikansa ja muuta, niin nyt on ötökkä pois ja kyllä se sieltä rupeaa ruusujakin tekemään. Tää ei todellakaan sitten ole mikään niin kuin mallipuutarha, mutta tää on mulle rakas paikka. Sitten tää on mun suuri onni ja ilo, on nämä itsestään niin kuin kylväytyneet, tai ne itsestään, mutta näissä on ollut orvokkeja ja sitten ne on jäänyt ne orvokit loppusyksystä vähän hoitamatta ja ne on päässyt jo siementämään ja tää on yksi kyllä mun kauneimpia orvokkiamppeleita, mitä on ihan itsestään kylväytynyt sitten samaan ruukuun. Mä vien ne tonne kasvihuoneeseen ja talveksi ja sitten otan keväällä pois, kun sieltä alkaa ensimmäiset lehdet pilkottaa tuonne pihalle. Ja sitten vähän katkon sieltä pois noita kuivia niin kuin näitä tässäkin ja lyhennän niitä ja sitten mun on taas aivan kuin uusi orvokkiamppeli. Näin. Tämmöisiä tältä 0,5 hehtaarin metsän kotipuutarhasta. Moi!